Joo, tämmönen käsi. Pidetään toki. Kaveri mullikoi. Mullikoi viiteen. Eli ihan hyvä niinku näyttäisi olevan tämä tilanne. Ternikolle crippling pointtiin. Sitten pääsen Brutella lyömään. Entrancer on semmoinen ikävä kortti, mikä Brute vähän häiritsee, mutta muuten UV:lla ei kauheasti ole. Tietenkin joku Aura Polas on sen treidaa, mutta se on sitten voi. Sitten kuitenkin kaveri mullikoi viiteet, jos mä nyt joudun tuon jump hyökkäämään, niin ei se mitään haittaa. Mulla tässä kuitenkin on hyvä hanska vielä, että se on tuolla Wild Guessillä vaihtaa tuohon multaan, niin lisäkortteeksi ja on vielä Minotaur ja Essence Drain täällä sen lisäksi. Tuo Water Courseri. Onkohan treidi kiinnosta? Ei, siellä on tuolla reissaamassa. Okei. Okay. Kaunin Minotaurilla varmaan blokataan sitten tuommoinen Courseri. Sitoo sitä yhden manan ja joka tapauksena pitää jossain vaiheessa treidata. Sleepin takia kannattaa pitää mahdollisimman korkealla lifet. Mitä sinne, että tää meinaa? Coverin fear. No joo, ei se mitään, se oli silti 2-2 vaihtoehto. Ei niin kamala. Furnish spell. Mikä mä yhden muuta, niin tähän voin pelata. Joo, sieltä nyt sitten lähtee. Molemmat ihan hyviä kortteja. Poistoa näitä lähti sitten. Agurath Bolas. Sitten siitä. Sieltä ei löytynyt mitään. No, sillä on. Se tekee 4. Mistäkin se ei pumpannut tuota. Minkä loose play oli häneltä. Pitäisikö mun aineettia nyt tuon kanssa? Wild Guess, mä voisin niinku tosta discardata ton, ja mä nostan yhdenkin landin, niin mä saan pelata Bloodhunterin batin. Ja jos en saa, niin nouspahan ainakin kaasua, ja pystyn pumppaamaan tuota parilla. Jotenka, kyllä mä näin teen. Jepsistä. Tässä taitaa olla tilanne siinä, että vaatii mutilatee top-dekkiä. Enkä mä tiedä, onko siellä pakassa moista, joten ihan hyvältä näyttää. Mulla on tässä 2-4. No, mä nostan mountainin niin vielä, niin no enpäs nosta. Olisi ollut ihan hyvä voitto siinä tarjolla, mutta hyvä toi Engrusti oli kyllä. Ei tässä nyt tietenkään vielä mitään hätää ole. Että ja mä tän niinku voitan tän reissin tässä näin. Tää oli ihan 2-vippunen juttu, koska mä oon mindrotti. Ja se nostaa jonkun kalliin kortin, mä saan sen pois. Kysymys kuuluu, että haluanko mä blokata, koska niin se hidastas mun kelloa vuorolla. Tuo löydä mut nyt 10. Joo, mä en blokkaa nyt, mä voin blokata ensi vuorolla. Niin sitten se jää 2 ja tulee sitten letaaliton bätti. Nyt se on mentrotilla sen kortin pois kädestä. Joka tietenkin voi olla ländi, mutta oli mikä oli. Ja vielä saa sen ihan ravenossa rätsillä pois. Nyt sitten kaverin pitää top-dekata vastaus.
Sleeve olisi auttanut jonkun verran. Ei varmaan ihan voittoon asti. Se oli mut 7 ja sitten olisi ajanut sen jälkeen 5, eli 2 olisi mulla lyötty Sleevelle. No joo, kaveri siinä mulla liikoi 5. Eli vähän niin kuin mulla pieni advantage tässä kameissa sitten. No joo, finaali ja sitten nyt tuli päästöä ja sekin alkaa ihan piakkoin.